Vovin glitchi, osa 1. Tässä me esitellään glitchejä teille. Ei ole löydetty enempää kuin tämä. Huomaatte, että me leijutaan ilmassa. Tämän kaverin kanssa tässä. Me leijutaan ihan 100% ilmassa. Kyllä. Siinä on kunnon Vovi glitch. On näyttää vaikka miten siihen mennä. Näin. Kiivet tänne. Tänne torniin. Tänne torniin kiivetään. Korkeampiin paikkoihin. Ootapako, pitäis nyt päästä, ettei tiputa. Saakeli. Hitsi. Okei, noin. Sitten tuonne. Ja tada! Ollaan täällä. Mä voin vaikka zoomata, niin mä todistan, että mä leijon. Siinä näette, että me leijuta. Ihan mukavasti vai? Ja kiitoksia ja heippa!